No niin, tänään tehtäisiin tutoriaali, miten tehdään semmonen automaattisiltajuttu. Niinku semmonen tämmönen, että siitä tulee ton verran kiveä. Vitsi kun alkoi lakaamaan. Niin, se aloitetaan näin. Kaitetaan tähän tämmönen, tai siis rakennetaan tähän tämmönen juttu. Noin. Sitten noin tuohon. Toi alkaa valumaan tuohon veteen. Tuohon tulee kivi. Niin sitten tähän täytyisi laittaa tää piste. Ei stikipiston. Tavallinen piston. Kun noi ei pysty sitten tuleenkaan. Ja sitten tehdään näin redstone virta. Sitten noin. Näin. Tehdään tällainen tähän. Ja voisi sitten parannella sitten, jos teette samanlaisen. Tai keksiä toisenlaisia tapoja. Sitten kun laittaa tän. Peruuta. Sitten tää on niinku tämmönen. Sitten tähän näin. Tää voisi itse parannella sitten. Näin tuohon ja sitten tuo alkaa noin rakentaa tuollaista siltaa. Tälleen. Sitten se rakentaa sitä tolleen. Se noin vaikka laittaa niinku silleen kuilu ylle, jos ei itse halua mennä rakentamaan sitä. Niin sitten se tekee tommosen pienen tohon. Eikö sanottu vain 4? Sitten se menee vaan tolleen eteenpäin. Paitsi sit se loppuu. Niinku nyt. Ei se vielä ole loppunut. Se nousee. Lasketaanpa nämä blokit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 blokin taisi olla. Se olisi. Nyt me saatiin Moi. Se olisi hei. Muistakaa tykätä kanavaa ja tilata kanavaa ja tykätkää videosta. Se olisi. Hei.